Jumalan kahdet kasvot. Jotenkin joku voi ajatella, että tämä on itsestään selvä tämä saarna, mutta ei se ole. Mä oon kuullut pastoreita, jotka sanoo, että Jumalalla on vain yhdet kasvot. Lempeät, rakastavat kasvot. Hän rakastaa kaikkia. Ja me ymmärretään se, että se ei ole Raamattu sanomaan. Ja sen takia mä haluan tuoda joitakin sellaisia ajatuksia ja saada sut miettimään tänä iltana sitä, että minkälaiset kasvot sinä näet, että Jumalalla on tällä hetkellä. Onko hänellä rakastavat, lempeät kasvot vai vanhurskaat, vihaiset kasvot? Ja minkälaisia kasvoja me näytämme Jumalalle? Se on tämän saarnan oikeastaan ydinajatus. Minkälaisia kasvoja me näytämme Jumalalle? Koska hän vastaa siihen. Koska tämä syyn ja seurauksen laki on hyvin voimakas tässä maailmassa. Mitä ihminen kylvää, sitä hän niittää. Ja sen tähden on tämä erittäin tärkeä aihe. Ja me ajatellaan Daavidia. Daavid rukoilee täällä psalmien kirjassa 27 ja jae 4. Yhtä minä rukoilen Herralta, sitä minä pyydän, että saisin asua Herran huoneessa kaiken elinaikani ja katsella tai profetoida tai nähdä ilmestyksen hengessä, niin kuin alkuteksi sanoo, Herran suloisuutta ja tutkiskella, etsiä, miettiä, harkita hänen temppelissänsä. Eli David pyysi tätä, että hän pääsi siihen oikein siihen ilmestykseen henkeen, niin kuin pyhä henki veisi hänet ilmestyksessä syvälle kirjoituksiin, että hän voisi ymmärtää, että millainen Jumala on, kun puhutaan Jumalan kasvoista. Kasvot on tärkeitä, koska me kaikki tiedetään, me katsotaan toistemme kasvoja ja ilmeistä me nähdään niin paljon, eikä vaan. Raamatussa kasvot kuvaa persoonaa aina. Se kuvaa koko persoonaa. Ja sen tähden on äärettömän tärkeää, kun me tutkitaan kasvoja, niin myöskin se, että minkälaisia kasvoja ja ilmeitä me näytämme toinen toisillemme ja jumalattomille ihmisille tuolla maailmassa. Minkälaisen kuvan he saa Jeesuksesta katsomalla meitä. Minkälaisia ilmeitä me näytetään ihmisille, ylimielisiä, vihaisia, lempeitä. Se puhuu paljon, se on todistus, eikö vaan? Ja sen tähden David rukoili ja pyysi oikein, että hän saisi asua Herran huoneessa kaiken elinaikansa. Ajattelee, me ollaan tänä päivänä Pyhän Hengen temppeleitä. Nythän me voimme asua Herran huoneessa, menemme me minne hyvänsä. Mitä voimakkaampi on hänen läsnäolonsa meidän elämämme yllä, niin sitä enemmän meidän kasvot, tai sanotaan meidän kasvojen lävitse tulee Kristuksen kasvot. Ja se kirkkaus saa loistaa ihmisille, ja ihmisiä voidaan sanoittakin voittaa. Ja sen tähden meillä on vastuu, ja David näki tämän. Hän oli kuningas, hänen mielipiteillään oli merkitystä, hän oli tuomari, ja hän ratkoi ihmisten ongelmia. Ihmiset tuli kuninkaan kasvojen eteen, ja katsoi, näkeekö hän armoiset kasvot vai ankarat kasvot. David jatkaa vielä jakeessa 8, että minun sydämeni vetoaa sinun omaan sanaasi. Etsikää minun kasvojani. Ja hän sanoo, Herra, minä etsin, minä vaadin, haluan, pyydän sinun kasvojasi. Eli se oli niin tärkeää hänelle. Ja Jumala sanoikin siellä myöhemmin Uudessa testamentissa jonkun kautta, että hän oli minun sydämeni mukainen mies. Ja sen tähden, että hän todella koko sydämisesti, ja hän lankesi elämässään vain yhteen asiaan tähän Batseban juttuun. Mutta muuten hän teki kaiken Jumalan tahdon mukaan. Ja mekin voimme sitten tehdä, uskotko tämän? Mekin voimme, jos me uppoudumme häneen, katsomme häntä ja ammennamme voimaa ja armoa häneltä, me voimme silloin, koska hänen henkensä asuu meissä. Niin siinä voimassa, siinä armon voimaannuttamana me voimme totella Jumalaa. Monet ajattelee tänä päivänä, että ei se ole mahdollista, koska me ollaan syntisiä kuria. Ihminen katsoo itseään, peilaa omia mahdollisuuksiaan, eikä se riitä mihinkään. No me tiedetään, se ei mihinkään riitä, mutta Jumalan armolla avulla. Ja sen tähden meidän tulee julistaa enemmän sitä, että armo on voima. Armo on voima elää pyhää elämää.
Ja Jumala haluaa mielellään antaa tämmöistä armoa. Miksi hän lähettäisi tämän joukon eteenpäin ja julistamaan omaa surkeuttaan? Jeesus sanoi tämän opetuslapsille, että no niin, nyt mä lähden pois, mutta mä lähden teidät, julistakaa omaa surkeuttanne kaikkialla. Kertokaa, kuinka kurjaa teillä on ja kuinka surkeita porukkaa te olette. Eihän tämä ole se ilosanoma. Ilosanoma on siinä, että ihmiset voisivat meistä nähdä sen Kristuksen kasvot. Ja sen tähden, mä haluan viedä teidät tänne Hesekielin kirjaan. Täällä on mielenkiintoinen kohta. Hesekiel näkee temppelin, joka tullaan rakentamaan 1000-vuotiseen valtakuntaan. Ja mä kerran tutkin netissä, tästä on tehty jo pienoismalleja Israelissa. Tästä Hesekielin temppelistä ja nyt rabbit odottaa siellä, ja koska tämä voidaan rakentaa tämä temppeli sinne. Se rakennetaan varmasti viimeistään 1000-vuotiseen valtakuntaan. Ja Raamattu kertoo meille, että minkälainen se temppelin sali on. Kun papit tulee menemään sinne temppelisaliin, niin siellä temppelisalissa oli tiettyjä kuvioita. Tai tulee olemaan. Ja Hesekiel näki tämän jo edeltä. Oviaukkojen yläpuolelta lähtien sekä sisempään temppeliin asti, että ulos asti koko seinällä yltympäri sisä- ja ulkopuolella oli mitatut alat. Ja niin oli tehty kerubeja ja palmuja. Palmu aina kahden kerubin väliin ja kullakin kerubilla oli kahdet kasvot. Ihmisen kasvot palmuun päin toisaalle ja leijonan kasvot palmuun päin toisaalle. Niin oli tehty koko temppelissä yltympäri. Maasta alkaen ja aina oviaukkojen yläpuolelle oli tehty kerubeja ja palmuja, samoin temppelissä ne seinälle. Mitä luulette, onko tärkeää Jumalalle tämä? Että se, pappi, joka menee sinne temppeliin, näkee kerubin, joka puolella kerubin kasvot ja kuvia kerubeista, jolla on kahdet kasvot. Ja nämä kerubit ilmentää Jumalaa. Kerubit kannattaa Jumalan valtaistuinta ja heidän tehtävä on aina olla niin kuin Jumalan kasvojen enkelejä ja ilmentää Jumalaa. He ilmensivät vanhan liiton aikana Jumalaa. Ja tässä tulee selkeästi esiin, että Jumalalla on kahdet kasvot. Hänellä on lempeät ihmiskasvot, mutta nyt tämä leijonan kasvot kuvaa myöskin vanhurskasta Jumalaa, joka vihaa syntiä. Ja sen tähden mä haluan tuoda tämän kaksijakoisuuden ajatuksen tänä päivänä teidän eteen ja soveltaa sitä Jobin elämää. Koska sit tärkeä pointti on myös huomata tämä, että tämä tasapainoinen Jumala-kuva tulee vain, jos me olemme temppelin sisäpuolella. Temppelin ulkopuolella ei ollut näitä kasvoja kaiverrettuna, ne oli sisäpuolella. Papit vaan näki sen. Nyt jos sinä olet kerran Jumalan ja Pyhän Hengen temppeli, niin meidän pitää kääntyä rukouksessa, mene ja sulkeudu kammioosi ja rukoile Jumalaa, joka on salassa. Se kammio on täällä, eikö niin? Täällä sinun sydämessäsi. Koska Jumalan henki asuu meissä, eikö vaan? Eli meidän tulee hiljentyä ja tutkiskella, opetella kuuntelemaan Pyhän Hengen ääntä täällä meidän sydämemme temppelissä. Hän puhuu hyvin hiljaisella äänellä. Ja ongelma on se, että meillä voi olla niin paljon meteliä täällä meidän sydämen kammiossa, maailman meteliä, että me ei kuulla hänen ääntään. Meteli pitää saada pois ja sen jälkeen sä kuulet sen parantavan, opettavan äänen. Mikään ei ole niin parantavaa kuin se, että sä kuulet Pyhän Hengen äänen. Joka ikinen sana, joka tulee hänen suustaan parantaa. Joka ikinen sana on hedelmä. Joka ikinen sana ravitsee sua. Ja sen takia se on äärettömän tärkeää, että uskova oppii kuuntelemaan Jumalan ääntä. Rakkaudella on kahdet kasvot. Rakkaudella on lempeät kasvot ja myöskin ankarat kasvot. Ja sen tähden on äärettömän tärkeää oivaltaa tämä rakkaus oikein. Monet kysyy aina, kun haastattelee uskomattomat ihmiset, kyselee, että jos Jumala on kerran rakkaus, niin miksi täällä maailmassa on niin paljon pahaa? Että tulee aina nämä samat kysymykset, nämä yksinkertaiset kysymykset ihmisille, ja meillä on kaikilla vastaukset näihin. Sinulla on vastaukset näihin, sä pystyt vastaamaan näihin kysymyksiin, näihin peruskysymyksiin, mitä ihmiset kysyvät.
Ja sen tähden, kun me katsotaan tämä Herran siunaus neljännestä Mooseksen kirjasta, joka on tuttu meille kaikille ja me usein täälläkin ollaan sitä sanottuja. Herra puhui Moosekselle sanoen, puhui Aaronille ja hänen pojilleensa ja sanoi, siunatessanne israelilaisia, sanokaa heille, Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra valistakoon, valaiskoon, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Näin he laskekoot minun nimeni israelilaisten ylle ja minä siunaan heitä. Tässä on kaksi tärkeää pointtia, joihin mä haluaisin, että kiinnität huomiosi. Ensinnäkin, Herra, kirkastakoon kasvonsa. Eli loistakoon Jumalan kasvoista valo meille niin kirkkaana, että sana avautuu meille. Koska ilman sitä me emme ymmärrä tästä kirjasta yhtään mitään. Taikka me saamme aikaan jonkun harhaopin tässä. Me tarvitaan Jumalan kirkkauden kasvot, eikö vaan? Mutta sitten täällä myöskin tulee, että Herra, kääntäköön kasvonsa. Ja pidä mielessä tämä ajatus, Herra, kääntäköön kasvonsa. Koska kun me mennään Jobin elämään, Job pyytää jossain vaiheessa, että Herra, käännä kasvos pois. Niin me ymmärrämme, että ei voi olla niin, että Job olisi silloin katsonut Jumalan rakkaudellisia kasvoja, vaan hän katseli vihaisia kasvoja. Ja sen tähden on äärettömän tärkeä oivaltaa myöskin tämä, kun me rukoilemme ja pyydetään, että Herra, käännä kasvosi meidän puoleemme. Jos me pyydämme, että aina vaan me näkisimme Jumalan lempeät kasvot, niin silloin me emme näkisi oman sydämemme pimeitä kohtia. Me tarvitaan se Jumalan vanhurskaat kasvot loistamaan valoa ja näyttämään meille se oma kapinallisuus, joka meissä on. Ja kun se kapinallisuus on riisuttu pois, niin silloin ei olekaan enää mitään pelottavaa katsella Jumalaa. Se pelko tulee siitä, että me ollaan kapinallisia. Siitä tulee se pelko. Israelin kansa, kun he näkivät Jumalan laskeutumaan sinne Horebin vuorelle, niin he pelkäsivät sen tähden, koska se Jumalan ankaruus ja se vanhurskaus, oikeamielisyys ilmestyi heidän eteensä, niin se sai heissä olevan kapinan pelkäämään. Kapinallisuuden. Ja sen tähden tämä on äärettömän tärkeää, havaita tämä ja miettiä, että minkälaisia kasvoja minä katselen tällä hetkellä. Kun menen rukoilemaan, minkälaisena minä näen Jumalan. Minkälainen Jumalan kuva mulla on. Oletanko minä, että Jumala katsoo mua aina vaan lempein kasvun ilmein. Vai voiko hän kääntää hankarat kasvonsa mun elämääni. Ja jos, niin mitä hän puhuu mulle silloin. Tästä on kysymys. Ja sen tähden on äärettömän tärkeää aina, joka päivä, kaikissa tilanteissa, niin kysellä, että Herra, mitä sä haluat puhua mun elämäni olosuhteiden kautta mulle tällä hetkellä? Koska Raamattu sanoo näin, kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumala rakastavat, joilla on elävä suhde häneen, jotka rakastavat, ovat kiintyneet häneen. Ja silloin nämä elämän olosuhteet eivät ole turhia. Nämä asiat, mitkä meidän ympärillä, ne ihmiset, jotka meidän ympärillä on, niin heidänkin kasvoistaan me näemme, minkälaiset kasvot meillä on. Jos meillä on vihaiset ankarat kasvot ja me katsotaan toisia tarpeeksi kauan, niin he alkaa vastaan samanlaisella kasvulla, eikö vaan? Mutta jos sulla on lempeät kasvot ja sä hymyilet paljon ihmisille ja tuot sitä iloa heidän elämäänsä, niin he hymyilee takaisin, eikö vaan? Sama on meidän suhteessa Jumalaan myös, ihan sama juttu. Sen tähden on äärettömän tärkeää, että me pääsemme siihen vaiheeseen, mihin teidän juuri tuli. Että me pyrimme kasvamaan uskossa koko aika. Että me ei ajatella, että eihän nyt tässä tämä uskoelma on tätä, että me horjutaan molempiin suuntiin ja eletään elämäämme. Eikä se ole mitään väliä. Kaikki on kuitenkin samalla tasolla, kun perille päästään. Monet täällä Suomessa on hurahtanut demokratia-ajatta. Todella monet. Eli ei silloin mitään väliä, kasvatko uskossa vai ei. Kaikki on samantasoisia perillä. Mutta Raamattu sanoo, toinen tähti loistaa toista kirkkaammin. Kysymys on siitä, missä määrin Kristuksen kirkkaus pääsee loistamaan meistä. Se on hänen kirkkauttaan. Missä määrin me olemme antautuneet hänelle. Ja sen tähden, kun me katsotaan Jeesuksen elämää, Jeesus toi lempeät kasvot ihmisten eteen.
Kun Jeesus tuli tänne maan päälle, saat tuli lihaksi, asui meidän keskellämme ja me katselimme hänen kirkkauttaan, sen kaltaista kirkkautta, kun ainoalla pojalla on isältä ja hän oli täynnä armoja totuutta. He katselivat Jeesuksen kasvoja ja he näkivät lempeät kasvot, joka ikinen, joka tuli nöyrtyen Jeesuksen luo. Apua tarviten Jeesuksen luo, niin hän näki lempeät kasvot. Jeesus ei kenellekään sanonut, että okei, nyt riittää, mä oon päässyt. Mä muistan niin kuin eräs saarnaaja kerran, ja en sano nimiä, mutta menin kokoukseen nuorena uskovana, ja hän sanoi, että kun mä menin hänen eteensä, nyt mä oon rukoillut kaikkien puolesta, mä en rukoile enää yhdenkään puolesta. Mä otin häntä kädestä kiinni ja sanoin, että nyt se siunaus tulee Jeesuksen nimessä. Et voi pidättää. Ja oikeesti. Joo. Niin me ymmärretään se, että Jeesus ei tehnyt näin. Hän aina, kaikki jotka tuli hänen luokseen, niin sai tulla. Edelleen on näin. Hän on aivan sama edelleen. Jeesus Kristus on sama eilen, tänään. Ja iankaikkisesti, joo. Ja sen tähden Jeesuksen rakkaus ja lempeät kasvot loistaa edelleen. Ja Johannes itse sanoo, että sillä ei Jumala lähettänyt poikansa tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttaan pelastuisi. Hän toi lempeät kasvot. Ja aivan niin kuin teille puhui tässä äsken pienistä lapsista, niin kun ihminen tulee uskoon, niin Jumala näyttää hänelle lempeät kasvot. Jumala näyttää, ei kukaan äiti, normaali lapsi irvistele pienelle vauvalle ennen kuin alkaa imettää sitä. Vaan kaikki nauraa tai tuo sitä hymyä ja lapset tarvii sitä. Joku on sanonut näistä pienistä lapsista, että niitä tarvii sitä ensimmäiset 3 vuotta, että niitä melkein palvotaan. Että niitä niin paljon osoitetaan rakkautta, koska juuri niin kuin Teija sanoi, se identiteetti muodostuu siinä ja se itsetunto muodostuu niinä aikoina. Ja myöskin tunnelukot. Jos ei rakkautta saada, niin tunnelukkoja alkaa muodostumaan jo siinä vaiheessa. Ja sen takia se on niin hankalaa ja vaikeaa. Ja sen tähden Jeesus osoitti täydellistä hyväksyntää jokaiselle, joka oli uudesti syntynyt. Täydellinen hyväksyntä. Matteus 9:22 täällä sanotaan näin. Jeesus kohtaa tämän naisen, jolla on verenvuototauti. Ja hän koskettaa, hän lähestyy salaa Jeesusta ja koskettaa hänen vaippansa viittansa tupsua. Ja ajattelee itsekseen, jos mä vain saan koskettaa hänen viittansa, niin mä tulen terveeksi. Silloin Jeesus kääntyy ja näki hänet ja sanoi, tyttäreni, olet turvallisella mielellä, sinun uskosi on tehnyt sinut terveeksi. Sinun uskosi on pelastanut sinut, vienyt sinut turvaan. Sinun uskosi on tehnyt sinut kokonaan eheäksi. Eli Jeesus käänsi lempeät kasvot hänen puolensa, vaikka tämä nainen pelkäsi hirveästi, koska hänen verenvuotonsa olisi rituaalisesti saastuttanut Jeesuksen. Hän pelkäsi sitä, mutta Jeesus käänsi lempeät kasvot. Aivan samalla lailla hän toimii tänä päivänä. Onko sinulla tämmöinen kuva Jeesuksesta? Tiedätkö, on niin paljon netissä tänä päivänä noita kuolemanrajan kokemuksia. Mä katselin niitä joskus hirveän paljon ja näin, ja että noin 80% ainakin niistä on ihan vihollisen aikaan saamaan. Ja vihollinen pyrkii tuomaan sellaista kuvaa Jumalasta tänä päivänä ja pettää ihmisiä todella paljon. Että kun ihmiset on saanut kuolemanrajan kokemuksia, ne on mennyt kohtaamaan jonkun valo-olennon. Ja tämä valo-olento on sanonut heille, näyttänyt heidän koko elämänsä ja sanonut heille, että sinua ei tuomita yhdenkään teon perusteella, vaan sinulla se on täydellinen, ehdoton rakkaus, mitä sä voit ottaa osaksesi. Tämä ei ole totta, tämä on täyttä huuhaata. Nimittäin kun me joudumme, tai sanotaan pääsemme Kristuksen tuomioistuimen eteen, niin siellä kyllä näytetään kaikki ne synnit meidän elämässämme, mitä me emme ole käsitelleet tämän elämän aikana. Mutta jos sä olet käsitellyt kaiken tämän elämän aikana, niitä ei käsitellä enää rajan takana. Vaan siellä ihminen on silloin jo valmistunut kohtaamaan elämän Jumalan. Täydellinen hyväksyntä tulee. Jumala osoittaa hyvin paljon lempeyttä vastauskoon tulleille. Ja kun teidän juuri alussa puhui tässä, niin vastauskoon tulleen tulee
ymmärtää, että mä oon täydellisen hyväksytty. Jumala katsoo mua lempeillä kasvoilla, armollisilla, rakastavilla kasvoilla. Ja tää on juuri se. Monilla on hirveitä ongelmia tässä. Hei, jos se menee semmoiseen uskonnolliseen yhteisöön, jossa on hirveän ankara Jumalakuva, niin siellä on vaikea löytää armoa. Vaan silloin tulee tää suorittaminen, eikö vaan? Mutta ihmisen täytyy oppia näkemään, että ensin Jumala on kääntänyt lempeät kasvonsa ja ihmisen ei tarvitse suorittaa mitään. Uudestaan syntymän kautta hän on päässyt siihen Jumalan kasvojen valoon. Ja kun hän ymmärtää löytää sen levon, siinä on valtava perusta sille rakennukselle, mikä rakennetaan sen päälle. Se on se kivi. Se on se kallio Kristus, joka katsoo meitä lempeen kasvoina. Sakkeus sai juuri tätä kokea. Jos me ajatellaan, Sakkeus, hän oli huijarimies. Hän oli publikaani, ja publikaanit siellä otti aina omaan taskuun jonkun verran ja huijasi omaa kansaa. Ja tulee ilmikin täällä Luukkaan evankeliumissa luvussa 19. Ja monta kertaa on niin, me ollaan Suomessakin nähnyt, jos joku vaan on jonkun yhdistyksen rahakirjaston vartija, niin suuri kiusaus on. Suuri kiusaus on. Aina tulee silloin tällöin esiin tilanteita, jossa joku on varastanut, ottanut omaan taskuun rahaa. Ja tämä Sakkeus oli pieni mies ja halusi nähdä Jeesuksen. Hän kiipesi sitten siellä palmupuuhun tai metsäviikunan puuhun ja nähdäkseen hänet Jeesus kulki ohitse. Mutta kun Jeesus tulee metsäviikunan puun kohdalle, ja hän kääntääkin lempeät kasvot sinne ja näkee, että siellä on yksi mätä hedelmä. Siellä on yksi mätä hedelmä, ja sanoo, että Sakkeus tuu alas nyt. Ja Sakkeus tuli nopeasti alas, mutta se mätä hedelmä muuttui hyväksi hedelmäksi. Sakkeus uudesti syntyi vain sitä kautta, että hän oli kiinnostunut, hän oli herätyksen tilassa, ja Jeesus sanoo hänelle, että Sakkeus tulee nopeasti alas, sillä tänään minun pitää olemaan sinun huoneessasi. Ja se tarkoittaa myöskin sitä, että tänään minun pitää olemaan sinun sydämessäsi. Tänä päivänä. Se oli Jumalan aloite. Se oli Jumalan teko. Ja Sakkeus sanoi halleluja ja tuli alas niin, että reidet saulus. Ja sen nähdessään kaikki murisivat ja nurisivat sanoen syntisen miehen luokse. Hän meni majailemaan. Jeesus näki sydämeen. Ihmiset katsoi ulkokuorta ja heti tuli tämä uskonnollinen arvostelu. Mutta Sakkeus astui esiin ja sanoi Herralle, katso Herra, puolet omaisuudestani minä annan köyhille. Ja jos olen joltakulta jotain petoksella ottanut, annan nelinkertaisesti takaisin. Huomaatteko mikä sydämen muutos? Hän näki Jeesuksen rakkaat kasvot ja se muutti hänet. Jumalan hyvyys veti hänet parannukseen. Ei tarvittu käskyjä, ei Jeesus sanonut, että Sakkeus alas ja vähän äkkiä sieltä, nyt tuli turpiin. Sä oot tehnyt niin paljon väärää, että sä joudut helvettiin ihan varmaan tästä. Ei mitään semmoista, vaan lempeät kasvot ja Sakkeus sanoi, wow, nyt hän kutsuu mua. Nyt mä pääsen ikuiseen elämään. Tällainen on Jeesus. Hän kutsuu meitä tällä tavalla. Eli tämän tarinan oikeastaan ydinajatus on se, että Jumala osoittaa ehdotonta rakkautta ja armoa omilleen. Mutta se, että sielupihallinen tarjoaa Jumalan ehdotonta rakkautta kaikille, se on mahdotonta. Ja sen takia, jos me ajatellaan ihmisiä, sä menet todistamaan tuonne kadulle ja kertomaan Jeesuksesta ja sanot, että Jeesus rakastaa sinua. Ongelma on se, että se ihminen on Jumalan vihan alla. Sen on hirveän vaikea nähdä rakastava Jumala. Koska se on Jumalan vihan alla. Hän on mennyt pimeyteen ja siellä missä on pimeys, siellä on myös Jumalan laki ja siellä on Jumalan viha. Ihmisen on vaikea nähdä Jumalan rakkaus. Mutta se ihminen voi kuitenkin nähdä Jumalan rakkauden meidän kasvoistamme, eikö vaan? Niin. Ja hän voi nähdä hetkinen, että tossa on se toivo, tossa on se ovi. Tuolla on Kristus, tämän henkilön sydämessä on Kristus. Ja tätä Jumala haluaa näin viimeisenä aikana, että me saataisiin sitä valoa elämäämme. Mutta nyt on hirveän paljon tuomio henkisyyttä uskovien keskellä. On niitä, näytetään ihmisille semmoisia leijonan kasvoja koko ajan. Oletko huomannut tämän? Ei ihmiset halua nähdä, että leijonan kasvoja. Ei ne halua kuulla, että on kaikki leijonia, ne kaikki ärjyy toisille ja puree toisiaan. Ei ne halua nähdä sitä. Ne haluaa nähdä lempeät kasvot, koska Jumala kyllä sitten vie eteenpäin. Tämä on seuraava.
Ja nyt kun me katsotaan leijonan kasvoja ja leijonan kasvojen armottomuutta, niin Jeesus meni pyhäkköön ja hän ajoi ulos kaikki, jotka myivät ja ostivat pyhäkössä ja kantoi kumoon rahavahtajien pöydät ja kyyhkysten myyjien istuimet. Sitten tuli leijona Jeesus esiin. Uskotteko Jeesus ärjyi siellä? Ei hän hymyili ja sanoi, anteeksi, tulipa tässä nyt potkaseen sun pöydästuri. Ei hän ollut, hän oli vihainen, täynnä Jumalan pyhää vihaa siinä. Te tuutte tänne näin pyhäkköön, mikä on kaikkien maiden, kansojen, ihmisten rukoushuone, niin te tuutte tänne huijaamaan. Ja te tuutte tänne näin pettämään ihmisiä. Samalla lailla hän sanoi fariseukselle, sinä sokea fariseus, puhdista ensin maljan sisus, että sen ulkopuolikin tulisi puhtaaksi. Silloinkin, mä uskon, tuli hänen vihansa, hänen leijonan kasvonsa tuli esiin, hänen ankaruutensa, sitä syntiä kohtaan ja sitä asennetta kohtaan, mikä uskonnollisuudella on. Jeesus vihasi uskonnollisuutta ja hän vihaa edelleen. Hän vihaa ihmisiä, jotka tuhoaa hänen seurakuntaansa. Ja silloin hän itse asiassa näyttää leijonan kasvoja niille, jotka näyttää leijonan kasvoja. Ymmärrätkö tämän? Jos me näytämme lempeitä kasvoja Jeesukselle, hän näyttää meillekin lempeitä kasvoja. Mutta jos me näytämme ankaria kasvoja toinen toisillemme, hän ärjyy meille kuin leijona. Mutta monet ei ymmärrä tätä. Me luulee, että Jumala on vaan ne lempeät kasvot. Hän aina, me voidaan tehdä ihan mitä vaan, niin hän aina vaan hymyilee meille ja ajatellaan, että vau, meillä on niin hyvä Jumala, että kiitos Herralle, lähdet tästä pubiin just heittää tikkaa ja juomaan parit kaljat, mutta Herra se vaan hymyilee mulle. Mä oon tavannut tämmöisiä ihmisiä. Mä oon nähnyt tämmöisiä ihmisiä. Mä oon sanonut, että et sä voi mennä sinne juomaan kaljaa niiden kanssa todistaa Jeesuksesta. Voi. Ne kuulee, mä oon paljon paremmin kuin kahden pofornin humalassa. Siitä se juttu vasta luistaakin. Ei toimi. Ei toimi, todistusvoima menee siinä samalla. Ja sen tähden toinen Samuelin kirja sanoo, että on äärettömän tärkeä kohta. Äärettömän tärkeä kohta. Toinen Samuelin kirja on 22 ja 26. Mä luen jälkeen 25 asiayhteyden tähden. Sen tähden Herra palkitsee minulle vanhurskauteni mukaan. Sen mukaan, kuin olen puhdas hänen silmiensä edessä. Hurskasta kohtaan sinä olet hurskas. Kuuntele tarkkaan. Nuhteetonta sankaria kohtaan nuhteeton. Puhdasta kohtaan sinä olet puhdas, mutta kieroa kohtaan nurja. Kieroa kohtaan nurja. Hän näyttää kierolle ihmiselle leijonan kasvot. Mutta hän näyttää puhtaalle ihmiselle rakkaudelliset kasvot. Se riippuu ihan täysin siitä, että minkälaisia kasvoja me näytämme Jumalalle, niin hän vastaa siihen takaisin. Ja monet ei käsitä tätä. Ja sen takia menee usko elämässään ihan pieleen, kun ei ymmärrä, että Jumalalla on kahdet kasvot. Ja Jumala vastaa siihen, mitä me heijastetaan hänelle. Ja sen takia hän haluaa uudistaa meidät niin, että meidän kasvot on niin puhtaat, että meidän kasvot on niin pesty Jumalan sanalla ja pyhällä hengellä, että meidän kasvosta loistaa totuus. Kristuksen totuus, eikö vaan? Että ei sieltä tule mitään sellaista kierroa ilmettä. Mä en tiedä, näkikö kukaan teistä lehdessä kuvan siitä kaverista, joka yritti tehdä sen Norjan moskeijaiskun. Kun mä katselin sen kaverin kasvoja, kun hän tuli oikeuteen, niin hän virnuili koko aika. Ja mä oon nähnyt tämän demonisen virnuilun aikaisemminkin. Mä näin sen yhden kaverin kasvoilla, kun me rukoiltiin hänen puolestaan, ja mä huomasin, että nyt Jumalan henki ei vapauta tätä kaveria. Se kaverin välillä puhui normaalilla tavalla, ja välillä tuli semmoinen demoninen virnoilus esiin. Muutama kuukausi sen jälkeen hän juoksi junan alla. Ja tällä norjalaisella kaverilla oli aivan samanlainen virnoilu. Ja se oli semmoinen demoninen virnoilu. Ja sen takia on äärettömän tärkeää tämä että minkälaisia kasvon piirteitä meidän elämässämme tulee näkyviin. Että sieltä poistuu kaikki sellainen pahuus, kaikki sellainen, että tulee se totuus, rehellisyys, avoimuus. Me ei yritä esittää yhtään mitään. Ja monta kertaa meillä on naamareita, ja jos me tullaan naamarit päällä kokoukseen, niin silloin me ei tuoda sitä aitoa omaa identiteettiämme esiin parannettavaksi. Jumala parantaa vain totuuden.
Jos me tuodaan valheellinen kuva itsestämme, me emme parane. Totuus, se tulette tuntemaan totuuden, ja totuus on tekevä teidät vapaaksi. Sen takia meidän ilmeestä täytyy näkyä aina totuus, rehellisyys, aitous, eikö vaan? Kiitos. Ja sen takia, kun me mennään Jobin elämään, niin Job on, ensin hän sai katsella Jumalan lempeitä kasvoja vuosikaudet, mutta hänellä oli jatkuva pelko. Hänellä oli jatkuva pelko siitä, että hänen pojilleensa, hänen lapsilleen tapahtui jotain pahaa. Ja hän uhrasi lakkaamatta, kun hän oli suvun patriarkka, hän uhrasi koko ajan heidän puolestaan. Ja eräänä päivänä hän sai kohdata, hän joutui kohtaamaan sen, mitä hän pelkäsi. Se, mitä minä pelkäsin, se mulle tapahtui. Ja me nähdään sitten, mitä siitä seurasi, niin Jumala pyrki koko aika puhdistamaan Jobin kasvoja. Hänellä oli suuri ongelma elämässään ja hän ei tiennyt sitä. Ja nyt me nähdään Jobin kirjasta se, että kun Job joutui tähän koetukseen, niin hän muistelee täällä niitä hyviä päiviä. Job jatkoi lausuen mietelmiä ja sanoi, oi jospa olisin niin kuin olin ammoin kuluneena kuukausina, niin kuin niinä päivinä, joina Jumala minua varjeli. Jolloin hänen lamppuunsa loisti pääni päällä ja minä hänen valossansa vaelsin pimeyden halki. Jospa olisin niin kuin kukoistukseni päivinä, jolloin Jumalan ystävyys oli majani yllä, jolloin Jumalan lempeät kasvot loisti valoa mun elämäni yllä. Job oli oppinut näkemään tämän puolen Jumalasta, mutta hän oli vasta uskossaan lapsi. Hän oli uskossaan lapsi ja hän näki vain ja ainoastaan tämän Jumalan lempeät kasvot. Mutta huomatkaa, Jumala oli siunannut Jobia suuresti, vaikka Job olikin hyvin alkuvaiheessa vasta uskossaan. Se tulee myöhemmin nyt ilmi, miksi hän oli niin alkuvaiheessa. Ja tämä tulee tärkeä pointti. Ja nyt kun Jumala käänsi ankarat kasvonsa yhtäkkiä Jobin elämän ylle, niin hänellä oli ihan selkeä syy näyttää vanhurskaat kasvot, koska näistä Jumalan vanhurskaista, oikeamielistä kasvoista loisti valo. Ja se valo paljasti Jobin sydämessä olevan suuren ongelman, oma vanhurskauden. Hän nimittäin luuli, että se oli hänen vanhurskauttaan. Mutta se ei ollutkaan, vaan se oli Jumalan vanhurskautta, kaikki se hyvä, mitä hänen elämässään oli ollut. Ja nyt kun Jumala tuo katastrofi hänen elämäänsä, hänen lapsensa kuolee, hänen omaisuutensa menee, niin täällä Job sanoo sen jälkeen näin. Kun ajattelen, leposiani lohduttaa minua, vuoteeni huojentaa minun tuskaani, niin sinä kauhistutat minua unilla ja pelästytät minua näyllä. Mieluummin tukeudun, mieluummin kuolen kuin näin luurankona kidun. Olen kyllästynyt, en tahdo elää iän kaiken. Anna minun olla rauhassa, sillä tuulen henkäystä ovat minun päiväni. Mikä on ihminen, että hänestä niin suurta lukua pidät, että kiinnität häneen huomiosi? Tarkastat häntä joka aamu, tutkit häntä joka hetki. Etkö koskaan käännä pois katsettasi minusta? Etkö hellitä minusta sen vertaa, että saan selkeäni nielaistuksi? Mun mielestä on hyvin sanottu. Eli Job ei tuntenut Jumalan vanhurskaita kasvoja ollenkaan. Tämä oli hänelle täys yllätys, että Jumala on tällainen. Hän ei ollut mitään käsitystä, eikä hänen ystävänsä myöskään. He eivät ollenkaan ymmärtäneet, mitä Jobille oli tapahtunut. Heillä oli ainoa yksi ajatus, Job on tehnyt jotain syntiä, ja tämän synnin tähden tuli tämä onnettomuus hänelle. Mutta alussa me nähdään, että Job oli nuhteeton mies. Ei ollut kysymys tekosynneistä, oli kysymys vääristä asenteista, mielenlinnakkeista. Jumala halusi viedä Jobia syvemmälle juuri siitä, mitä Teija puhui. Hän halusi tehdä lapsesta nyt nuoren. Hän halusi antaa Jobille jo aivan niin kuin suuremman näköalan ja tarkemman kuvan itsestä, että hänellä on kahdet kasvot. Ja tästä oli kysymys. Eli nyt oli tullut erämaakausi Jobin elämään. Ja Jobilta oli erämaakauden aikana, häntä riisuttiin ja häneltä otettiin pois niitä asioita, joita hän piti itsestään selvänä.
Ja kun me ajatellaan, että Job ei tuntenut Jumalan vanhurskaita kasvoja, mutta hän ei tuntenut myöskään omia kasvojaan. Ja kuunnelkaa, mitä hän sanoo täällä, kun hän pitää puhetta. Hän oli todella, hänellä oli tämmöiset suuret ajatukset itsestään. Hän puhui ihmisistä, kun hän oli ihmisten keskellä. He kuuntelivat minua ja odottivat, olivat vaiti ja vartioivat neuvoani. Puuttuani eivät enää sanaa sanoneet. Vihmana vuoti puheeni heihin. He odottivat minua niin kuin sadetta ja avasivat suunsa niin kuin kevätkuurolle. Minä hymyilin heille, kun he olivat toivottomat. Ja minun kasvojeni loistaessa eivät he synkiksi jää. Huomaatteko? Hän oli näin vanhurskas. Hän oli, kuvitteli, että ja pitikin itseänsä vanhurskaampana kuin Jumala. Koska hän alkoi sitten tuomitsemaan Jumalaa. Että Jumala, sä toimit täysin väärin häntä kohtaan nyt. Mä en ole tehnyt mitään pahaa ja sä oot tällä tavalla käynyt mun elämäni kimppuun ja raatelet mua niin kuin leijona, että sinussa on jotain nyt pielessä, Jumala. Ja Jobista tuli aivan uusi puoli esiin ja hän ei ollut itse tuntenut sitä uutta puolta ollenkaan. Niin. Ja nyt kun Jumalan leijonan kasvot ilmestyvät Jobin elämään, niin yhtäkkiä Job huomasi itsestään semmoisen puolen, mitä hän ei ollut koskaan nähnyt. Hän alkoi syyttämään Jumalaa. Me emme tunne itseämme ennen kuin Jumala näyttää, ennen kuin meistä tulee uskon elämässään nuoria. Ja Jumala alkaa yhtäkkiä näyttämään meille ankaria kasvoja. Sitten yhtäkkiä me aletaan näkemään, että hyvänen aika, mussa onkin näin paljon vikaa. Emme me näe sitä muuten. Ja sen takia Jumala oli kääntänyt leijonan kasvot Jobin omaa vanhurskautta kohti. Koska Jobilla oli myöskin leijonan kasvot. Hän ei tunnistanut niitä leijonan kasvoja, mutta hän hyökkäsi Jumalaa vastaan. Ja koska hän hyökkäsi Jumalaa vastaan, niin täällä sanotaan näin. Me kolme miestä, jotka yrittivät löytää Jobista vikaa, niin nämä kolme miestä eivät saaneet Jobia vakuuttuneeksi, koska hän oli omassa silmissään vanhurskas. Vihastui buusilainen Elihu, Barkelin poika, joka oli Raamin sukua, Jobi hän vihastui, koska tämä piti itseään Jumalaa vanhurskaampana. Huomaatteko? Eli Jumala käänsi, Jumala jo etukäteen tiesi, Jobilla on tämä oma vanhurskas puoli, ja se täytyy saada esiin. Hänen täytyy kääntää leijonan kasvot Jobiin päin, jotta Jobin leijona puoli, se oma vanhurskas puoli, tulee esiin. Niin. Eli Job oli katsonut Jumalan lempeitä kasvoja oma vanhurskalla ilmeellä. Ja nyt sitten hän joutui tähän riisumisprosessiin. Ja sen tähden, kun me katsotaan täällä Jobin kirjan luku 29 ja jae 14. Kuulkaa mitä Job sanoo. Menehtyväisen siunaus tuli minun osakseni ja lesken sydämen minä saatoin riemuitsemaan. Vanhurskaudella minä vaatetin itseni ja se verhosi minut. Oikeus oli minulla viittana ja päähineenä. Minä olin sokeiden silmä ja ontuvan jalka. Minä olin köyhien isä ja tuntemattoman asiaa minä tarkoin tutkin. Eli nyt on kuulkaapa tarkkaan. Tämä on erittäin tärkeä pointti. Juutalaiset rabbit ja ne, jotka eivät ole messianisia juutalaisia, vaan jotka tuntevat lain, he ajattelevat samalla lailla kuin Job. Eli he ajattelee niin, että koska meillä on laki ja me tunnetaan laki ja me toimitaan sen mukaan, niin Jumala sitten siunaa meitä vanhurskaudella, kun me ensin toimimme itse näin. Eli se on siis minun vanhurskauttani. Tai minä saan sen ansio vanhurskauden Jumalalta, koska minä itse toimin oikein. Ymmärrättekö? Eli asia ei ollenkaan näin. Eli ensin meidän täytyy nähdä, että me ollaan ihan surkeita ja kurjia itsessämme, mutta Jumala antaa oman vanhurskautensa meidän sydämeemme, ja sitten me voimme toimia Jumalan tahdon mukaan, koska hänen vanhurskautensa innoittaa meidän toimimaan armon kautta, eikö vaan? Aamen. Niin tämä oli nyt se Jobin ongelma.
Jo ajatteli, että vanhurskaudella minä vaatetin itseni ja verhosi minut. Hän kyllä näki, että se oli Jumalan vanhurskautta, mutta hän sai sen ansiosta. Hän teki itse hienoja asioita ja nyt hän piti itseään Jumalan vanhurskaampana, koska hän ei voinut käsittää, että miksi Jumala käy hänen kimppuunsa, koska hän on niin nuhteeton ja pyhä. Vielä tänä päivänä tämä Jumalan armo voidaan käsittää täysin väärin. Ja sen tähden Jumala kääntää leijona kasvot meidän elämäämme, jotta me näkisimme, että hei, minussa, se on minun lihassani, ei asu mitään hyvää. Ei asu mitään hyvää. Tahto minulla kyllä on, mutta voimaa hyvän toteuttamiseen ei. Eli tahtokin tulee sitä kautta, että me uudesti synnymme, ja voima tulee sitä kautta, että me huudamme, että Jumala laske voimasi yllemme. Niin. Ja sitä kautta me voidaan päästä perille. Aamen. Eli nyt sitten tämän kaiken jälkeen Job sai tasapainoisen Jumalan kuvan. Hän näki, että Jumalalla onkin kahdet kasvot. Hän ei tuntenut kuin lempeät kasvot. Oletko sinä elämässäsi, uskon elämässäsi, vähän johtunut erämaan kauteen ja nähnyt Jumalan leijonan kasvot? Kyllä. Jos olet, niin silloin sä olet nähnyt, että Jumalalla on kahdet kasvot. Jumalalla on kahdet kasvot. Ja juuri tämä sama kohta, minkä Teija puhui. Korva kuulolta vain oli sinusta kuullut, sanoi jo. Mutta nyt on silmäni sinut nähnyt. Sen tähden minä peruutan puheeni ja kadun tomussa ja tuhkassa. Eli Job näki, että hei. Että hän oli vaan kuullut Jumalasta, mutta ajatelkaa kuinka paljon Jumala siunasi häntä, vaikka hänellä oli vain niin kapea näkökulma Jumalasta. Ajattelepa, sulla on paljon laajempi näkökulma Jumalasta kuin Jobilla. Sä tiedät paljon enemmän Jumalasta kuin Job. Jos me toimimme sen ymmärryksen ja uskon mukaan ja turvaamme Jumalan armon, hänkin haluaa siunata meitä. Hän haluaa siunata meitä. Ja nyt kun me katsotaan, että Jobista tuli tasapainoinen uskova, niin täällä kerrotaan Jobin kirjassa 42.12, että Jumala antoi Jobille 2 kertaa enemmän vielä sen jälkeen, kun hän alkoi siunaamaan. Eikä kerrota, että Job olisi sen jälkeen enää joutunut samanlaiseen kouluun. Ei tarvinnut, koska hän oli nähnyt, että itsessään hän ei ollut mitään. Loppuelämän ajan hän turvasi Jumalan armoon sen jälkeen. Ja sen takia Jaakob sanoo meille näin. Autua se mies koskee naisia myös, joka kiusauksen kestää. Sillä kun hänet on koeteltu, on hän saava elämän kruunun, jonka Herra on luvannut niille, jotka häntä rakastavat. Eli Job kesti tämän kiusauksen ja hän ei katkeroitunut siinä. Hän vaan roikkui Jumalassa kiinni ja se miellytti Jumalaa. Vaikka hän ei puhunut oikein, hän ei toiminut oikein siinä välillä, koska hän ei ymmärtänyt, mutta hän roikkui Jumalassa kiinni, hän ei antanut periksi. Niin. Ja nyt vaan mennään muutama ajatus vielä tähän loppuun. Eli väärä Jumala kuvaa, tämä seuraava. Eli jos ajatellaan niin, että Jumalalla on vain lempeät kasvot. Ketkä ajattelee näin? Suomessa on paljon uskovia, jotka ajattelee näin. Suomessa on paljon raamatunopettajia, jotka ajattelee, Jumalalla on vain lempeät kasvot. Se tarkoittaa sitä, että kaikki pääsee taivaaseen, koska Jeesus lepytti vihaisen Jumalan Golgatan keskimmäisellä ristillä. Niin kaikki pääsee nyt taivaaseen. Ei pääse. Sun täytyy ottaa vastaan tämä pelastus. Sun täytyy antautua Jeesukselle, rakastaa tätä kaikesta sydämestä ja antaa hänen uudesti synnyttää itsesi. Niin silloin vasta me voimme päästä sisälle siihen Jumalan armoon ja näkemään Jumalan lempeät kasvot. Se ei ole itsestäänselvyys. Ja silti hän on meidän syntiemme sovitus, eikä ainoastaan meidän, vaan myös koko maailman syntiä. Hän sovitti kaikkien ihmisten synnit. Kaikista ihmiset tuli syntisiä, armannettuja syntisiä. Siis uskovan ei koskaan tule käyttää itsestään sellaista identiteettinimitystä kuin armahdettu syntinen. Joka ikinen ihminen, joka kävelee tuolla kadulla, nyt on armahdettu syntinen. Kaikki on saanut syntinsä anteeksi, mutta vain ne, jotka antavat elämänsä Jeesukselle, että se armo tulee todeksi heidän elämässään, niin vain he ovat Jumalan lapsia. Jumalan lapsi on paljon enemmän kuin armahdettu syntinen.
Jumalan lapsi saa nähdä Jumalan lempeät kasvot. Toinen on menestysteologinen väärä harha, joka sanoo, että Jumalalta ei tule mitään pahaa, koska hän on hyvä. Monet käy julistamassakin näin ja sanoo, että ei Jumalalta mitään pahaa tule. Hän on hyvä ja nyt koska Jumala on lepytetty, me olemme uusia luomuksia. Meissäkään ei ole enää mitään pahaa, meissä ei ole enää syntiä, joten me saamme katsella Jumalan lempeitä kasvoja koko aika. Harhaa ja petosta. Harhaa ja petosta. Valitusvirrestä sanotaan näin Jumalasta. Eikö lähde korkeimman suusta paha ja hyvä? Miksi tuskittelee ihminen eläessään mies syntiensä palkkaa? Eli mitä on tämä paha? Jumala ei ole paha. Jumala on hyvä. Mutta silti hänen suustaan lähtee paha. Miten niin? Jumala antoi saatanalle luvan koetella Jobia. Jumalan käskyn kautta paha lähti liikkeelle, eli Lucifer. Ja sen takia, ystävät, Jumala voi edelleen, jos meidän elämässämme on syntiä, me antaa portteja synnille, Jumala voi antaa luvan sielun vielä, että joo, on, siitä katoi. Se elää nyt, se leikittelee synnin kanssa ja siitä on kaasi sitten. Perkele on Kristuksen perkele, sanoi Lutteri. Ja sanoi ihan oikein. Eli vihollinen ei pysty tekemään mitään, mihin Jumala ei anna lupaa. Uskotko tämän? Jumala hallitsee kaikkea, vihollinen hallitsee sitä, mitä saa hallita. Koko maa on pahan hallussa, koska maa on kirottu. Mutta sen tähden, nyt on tulossa aikakausi hyvin pian, Jumala puhdistaa tämän maan. Jesajan kirjassa sanotaan vielä toinen kohta täällä näin. Jesaja 45 ja 7, täällä sanotaan näin. Jumala itse sanoo näin Jesajan kautta. Minä, joka teen valon ja luon pimeyden, joka tuotan onnen ja luon onnettomuuden. Minä, Herra, teen kaiken tämän. Jumalaa tulee leijonan kasvot. Jumalaa tulee lempeät kasvot. Meidän täytyy saada oikea tasapainoinen Jumala-kuva. Niin silloin me saamme sen jälkeen tasapainoisen minä-kuvan. Meissä on, ystävät, lempeä puoli. Meissä on uusi sisäinen ihminen, joka näyttää lempeitä kasvoja Jumalalle. Mutta meissä on kyllä se vanha kirottu lihakin. Ootko pannut merkille? Kuka on pannut merkille? Kuka ei? Saat jatkaa saarnaa, se on se kärjy. Eli meissä on nämä molemmat puolet. Ja Jumala haluaa riisua pois tämän pahan puolen, tämän pimeän puolen meistä. Ja se riisutaan ristillä. Ja sen tähden meidän tulee ottaa joka päivä ristimme. Vielä. Ja sen tähden toinen väärä kuva, Jumalakuva on tämä. Jumalalla on vain ankarat kasvot. Me tiedetään, että Suomessa on yhteisöjä, jotka julistaa näin. Jumalalla on vain ankarat kasvot. Ja nyt sun täytyy valtaa, sä oot tullut uskoon, sun täytyy valtaa tosi varovasti. Jumala etsii koko ajan tilaisuutta, että hän voi lyödä sua. Hän tarkkailee sua, ja jos sinä teet väärän valinnan, niin heti tulee rangaistus, heti tulee kosto Jumalalta. Tällaistakin on opetettu. Kuka on kuullut tämmöistä? Joo, te tiedätte, mistä hän puhuu. Ja Jobillekin tuli kiusaus ajatella näin koetusten keskellä, ja Job sanoo täällä luvussa 9 näin, jakeessa 16. Ja hän sanoo näin, jos minä huutaisin ja hän minulle vastaisikin, en usko, että hän ottaisi korviinsa huutuani. Ei hän mua kuuntele. Hän, joka ajaa minua takaa myrskytuulessa ja lisää haavojeni lukua syyttömästi, joka ei anna minun vetää henkeäni, vaan täyttää minut katkeralla tuskalla. Sitä jatkaa, että vaikka olisin oikeassa, niin oma suuni tuomitsisi minut syylliseksi, vaikka olisin syytön, niin hän kuitenkin minut vääräksi tekisi. Eli nyt tulee Jobissa tällainen puoli esiin. Hän ei enää puhukaan Jumalan mielen mukaan, vaan ne kolme syyttäjää hänen ystäväänsä, kun he syyttämällä syyttivät, että saatana syytti heidän kauttaan. Näetkö saatanan työn heidän kauttaan? Niin Job alkaa vastustamaan ja hän ajattelee, mä en nyt mitään pahaa, joten Jumalassa on jotain vikaa, koska minussa ei voi olla mitään vikaa. Huomaatteko, ihmiset on just tämmöisiä. Ei minussa ole mitään vikaa, mutta minä otan mielelläni kyllä tukin pois sinun silmästäsi. Ihmiset on just tämmöisiä.
Ei Jobille tullut mieleenkään, eikä kenellekään muillekaan hänen kavereistaan, että hei, nyt Jumala on kasvattamassa Jobia, viemässä häntä eteenpäin, poistamassa hänestä oman vanhurskauden, puhdistamassa häntä. Ei ole tekosynneistä kysymys, vaan hengellisestä kasvusta, mielen linnakkeiden purkamisesta. Jobilla oli jatkuva pelko, hänen lapsensa otetaan pois, he tekee jotain pahaa ja heidät otetaan pois. Ja näin kävi. Mutta Jumala poisti tämän pelon ja Jumala otti pois katkeruun. Ei mitään sellaista jäänyt jäljelle enää. Sillä jota Herra rakastaa, sitä hän kurittaa. Onko sulla tällainen näkökulma Jumalasta? Jota Herra rakastaa, sitä hän kurittaa. Eli me vihollinen tulee ja kuiskaa meidän korvaan, jota Herra vihaa, sitä hän kurittaa. Jumala vihaa sua, sen tähden lyö sua. Jumala vihaa sua, sen tähden sulle on tapahtunut tämmöisiä asioita. Me kuullaan melkein päivittäin tämmöisiä kommentteja. Nyt kun on kovia vaikeuksia, ongelmia, niin nyt Jumala vihaa mua, ei hän mua rakasta. Se on vihollinen, heti tulee ja puhuu niin kuin Jobin ystävät samalla lailla. Poikani, älä pidä halpana Herran kuritusta, älä menetä toivoasi, kun hän sinua nuhtelee, sillä jota Herra rakastaa, sitä hän kurittaa ja hän ruoskii jokaista lasta, jonka auttaa huomaansa. Niin. Kurituksella te kärsitte, Jumala kohtelee teitä niin kuin lapsia, sillä mikä on se lapsi, jota isä ei kurita? Mikä on se lapsi, jota isä ei kurita? Eli Jumala haluaa nimenomaan, että meidän elämäämme tulee rajat. Selkeät rajat, sisäiset rajat. Me tiedämme, mikä on oikein, mikä on väärin. Mutta saatana pyrkii vääristämään Jumalan kasvot. Tämä viimeinen ajatus, mä lopetan siihen. Eli nyt, kun me katsotaan ilmestyskirjaa, ja minä näin suuren valkean valtaistuimen, ja sillä istuvan, jonka kasvoja maa ja taivas pakenivat, eikä niille sijaa löytynyt. Ystävät, nyt on tulossa semmoinen aika, ja mä uskon, ja mä muutamia kuukausia sitten mä näin Jeesuksen, mä näin, kun hän seisoi. Hän oli ehkä niin kuin tästä, kun mä seison nyt tuossa oviaukossa, mä katselin häntä kaukaa. Katselin hänen kullanvärisiä hiuksiaan, ja ajattelin siinä, että voi kun mä näkisin hänet lähempää. Voi kun mä näkisin hänet lähempää. Ja Jumala tulee ilmestymään, ystävät, pian. Hän tulee näyttämään molemmat kasvonsa tälle maailmalle. Hän tulee näyttämään leijonan kasvot, Herran päivä tulee. Ja hän tulee näyttämään lempeät kasvot omilleen. Hän tulee näyttämään, mutta hän tulee näyttämään myöskin leijonan kasvot niille, jotka elää synnissä. Eli millaisia kasvoja me näytämme Jumalalle ja lähimmäisellemme, sellaiset kasvot Jumala näyttää meille. Ja tämä on erittäin tärkeä pointti, ja mä lopetan siihen ajatukseen nyt, ja pyydän, kaikki nousee ylös, ja...